Festis. Hockey League. Heikkoon avaus sieltä. Keupaala kerrasta. Heikkinen pääsee laukomaan. Ei ole Liisakka. Irtokieko tyhjä reppuun. Maalihanat ovat tauenneet Lappi-areenalla kun 9 minuuttia. 41 sekuntia on pelikello. Ennättänyt kulua. Olli Isakka siirtää Rokin 1-0 johtoon kauden kolmannella täysosumallaan. Se lähtee Keuppa puolustuksen heikosta pelin avaamisesta. Ville Heikkinen pääsee katkoon ja laukoo kohti Hölsää. Hölsä pomputtaa ja Olli Isakka iskee karat sisään ja tämä peli on 1-0. Toiselle laidalle Jokierkkilä. Poikola. Nyt voisi jo pikkuhiljaa tehdä ratkaisuja ja sehän tulee! Olli Aleksi Pietilä siirtää Rokin 2-0 johtoon, kun ensimmäistä erää pelattu 17 minuuttia ja 26 sekuntia. Olli Aleksi Pietilä rankaisee ylivoimalla. Kiekko on ohitettu. Orjan Hölsä on ohitettu kahteen kertaan nyt avauserän aikana ja tässä nähdään. Olli Aleksi Pietilä on valppaana siinä irtokiekossa, joka pomppaa hänen lapaansa. Kumpulaiselle viereen. Kumpulainen takaisin viivaan Turtiaiselle. Sinne maalin edustalle. Kiekkoja pyörimään ja siellä taisi käydä kiekko maalissa. Jo aiemmin lopulta se sinne ryysätään ja ryövätään ja työnnetään. Keuppa kaventaa 1-2 ylivoima maalilla ja se oli nopea. Nopeasti pelattu ylivoima, se ainoastaan 36 sekuntia tätä ylivoimaa ennätettiin pelata ja katsotaan nyt uudemman kerran. Siellähän se kiekko käy jo aikaisemmin ja onko se lopulta Jere Helenius, joka irtokiekon toisen kerran käy rysään laittamassa. Peli joka tapauksessa 2-1 Keuppa kaventaa ja tästä saadaan vielä mielenkiintoinen kamppailu. Keuppa ensimmäinen maali ylivoimavaan tekee numero 20. Roki avaa sinne päätyyn. Ei onnistunut silloin Reijolaa ohittamaan. Kumpulainen jättää siihen Piipposelle. Kumpulainen kulmasta kiekkoa viivaan. Piila ja Mäkilauko! Ja hieno laukaus. Tasoittaa tämän ottelun 2-2. Valtteri Piila ja Mäkilauko laukaus puhuu ja se puhuu komeasti sinne yläkulmaan. Näin tuottaa Keupan toinenkin ylivoima tulosta. Ja katsokaa mikä laukaus lähtee sieltä Pihlajamäeltä viivasta. Ensin kiekko pelataan viivaan Turtiaiselle, joka levittää ja katsokaa. Sinne lähtää. Juomapullokin on lähes irrota sieltä telineistään. Pihlajamäelle kauden 9. kaappia näin peli 2-2. Keuppa on tullut kahden maalin takaa tasoihin taistelemaan jälleen sarjapisteistä, tärkeistä sellaisista kyydistä. Kasper Elo. Jättö Isakalle. Yksi maali siis tänä iltana. Kääntää nyt taaksepäin ja aina omaan päätyyn saakka. Siihen pelataan! Kiekko ajustus Mikkoselle ja tällä kertaa Mikkonen onnistuu maalin tekemään. Keuppa siirtyy tässä kappalussa 3-2 johtoon, kun toista erää on pelattu 15 minuuttia 54 sekuntia. Näin on kotijoukkueen 2-0 johto sulanut tappioasemaan. Justus Mikkonen maalin tekijänä. Tähän tapaan jos nyt oikein katson, niin Keuppa Rovaniemen matkallaan on. Ensimmäinen erä meni ehkä hieman unessa! Unessa, kun toinen erä sitten oli energisempi, mutta tässä tilanteessa Keuppa jälleen unessa ja Rokki rokottaa. Se tulee tasoihin tässä kamppailussa ja onko se Eetu Karvinen, joka tämän
Kamppailun tasoihin tuo. Samuli Rahikainen kääntää viivaan. Joki Erkkilä pommittaa ja Eetu Karvinen on siinä sopivasti irtokiekossa maalin edustalla. Roki tulee tasoihin 3-3, kun kolmatta erää on pelattu 2 minuuttia 44 sekuntia. Keupa tuli 2-2 tasoihin. Onko sitten Piilajamästä rankkarin ampujaksina? Kyllä on! Napaklaukaus oikean yllä kolmaan ja Keupa tuulettaa tämän kappailun voittoa. 4-3 loppulukemat Lappi-areenalla. Keupa poistuu täältä 2 pistettä mukanaan. 1 piste jää Rovaniemelle ja tässä vielä kertaalleen Valtteri Piilajamäki. Ja tämä ratkaisumaali, sehän jää tilastokirjoihin voimaan, joten tervetuloa vielä hetkeksi tänne Lappi-areenan koppikäytävälle ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Ottelu täällä Lappi-areenalla päättyi vierasjoukkue Keupan voittoon voittolaukosten jälkeen 4-3. Keupan päävalmentaja Niko Härkönen, mietteet illan ottelusta. Joo, oli vähän erikoinen lähtötilanne, että oli 9 hyökkää ja 8 pakkia mukaan. Koska näillä äijät pelataan vaan erikoisen pelipaikoon, niin joita ei tullut kuormittamaan aika paljon. Oli myös pitkä heissä, että siihen on täytyy olla tyytyväinen joka ajan tekemisen, mitä se tähän on. Kolmannes ja Rokin päävalmentaja Santte Riikunen, niukka tappio voittolaukauksilla, millä miettii kohti perjantaita? Jos tuosta pelistä puhutaan, niin ensimmäinen erä oli ympäripyöreillä mun mielestä ihan hyvääkin meiltä, mutta sitten taas kun lahjoitettiin maalipaikkoja kyllä vastustaa, niin se oma kiekollinen peli huolellisuus ei ole lähellekään sitä, mitä se pitäisi olla. Meillä vähän on tapana toisessa erässä, varsinkin tänään, niin kaveri sai maaleja, että onko meillä niin meidän käsikirjoitukset mukaan, niin me ruvetaan kysymään kiekkoa ja meitä ei se nyt mennyt ja me ei noudata sitä, mitä on niin harjoiteltu. Me häipyi niin toisessa erässä kaikki. Mutta sitten taas kolmas erä oli mielestäni erittäin hyväkin meiltä hyökkäyspelillisesti ja luotiin paikkoja ja saatiin sitä tasuuskin sinne, että se olisi ollut varmaan mahdollisuus vähän muuhunkin. Ja loppuun sitten, mitä se on. Yksi piste. Kaikki pisteet on tärkeitä, mutta kyllä tässä voittoja täytyy hakea ja ei se kuulempaa hommat jatkuu taas perjantaina ja silloin pelataan kolmasta tulossa ja siellä haetaan sitten kymmenen pisteen taas. Kiitoksia molempien joukkojen valmentajille ja Mestis tosiaan jatkuu perjantaina. Keupa pelaa tuolloin kotonaan Ketterä vastaan ja Roki pelaa Tutoa vastaan Kupittaalla Turussa. Ei muuta kuin kiitoksia paljon teille kaikille Elisa Viihteen katsojille ja oikein mukavaa illan jatkoa.